Meri on lähellä mun sydäntä ja vaikuttaa vahvasti suunnittelutyöhöni. Hirsiseen tuulihuvilaan mä sain inspiraation suomalaisesta saaristosta. Mä olen myös aina ollut kiinnostunut ekologisesta rakentamisesta ja asun itsekin hirsitalossa. Tuulihuvilasta mä halusin luoda modernin maisemahuvilan, joka sulautuu kauniisti luontoon. Avaran oleskelutilan ja villin luonnon erottaa ainoastaan suuret maisemaikkunat ja kauniit hirsirakenteet. Näin maisema jatkuu sisälle asti. Mä rakastan harmonisia ja avaria tiloja. Saunastakin on esteetön näkymä ympäröivään luontoon. Kun istuu olohuoneessa, voi tuntea olevansa osa maisemaa. Makuutiloissa voi rauhoittua hirsiseinien luomaan lämpimään tunnelmaan. Tuulihuvilassa mieli rauhoittuu, koska luonto pääsee niin lähelle.